Joo, kysyjille kertoisin vai mitä vastaisin. Tehdäänpä semmoinen tarina tästä. Tarina, kun se kiinnosti tuossa, että tuo tieliikennesarja tai sen asennuksesta, niin kun sitä nyt ei ole mitenkään kuvattu sen kummemmin, niin ajattelin tarinoja, jutut ja huomiot, mitä silloin tuli tästä. Tässähän on semmoinen tilanne, mehän ostanut tämän tieliikennesarjan tietäen, että se ei tähän kaarimalliin käy. Eli tämä on se 50 milliä matalempi kaarisarja. Ja nuukanamiehenä tietysti, jos joskus sattuisi vaikka kone vaihtuu ja siinä olisi vaikka 600 sarja se, missä on jo sitten korkeampi tuo kaari, niin minä en ruvennut leikkeleen lyhyemmäksi, enkä muutenkaan tuota reuna. Tuossa näkyy tuo reuna tuolla. Noin. Mä annoin sen olla tuossa päällekkäin. Se ei mitään siinä oikein haittaa. Ehkä korkeintaan syö pienen jäljen, mutta ei sen kummempaa. Tuonne on porattu uusi reikä noille kaarille läpeensä. Otetaan tuosta tämä kamera matkaan, niin intosta tuli nyt vähän eteen, mutta fokus, kiitos, no niin nuo reijät on porattu, tuolla näkyy tuo, mikä on siihen oikeaan, niin mä vain linjasin sen täältä näistä pulteista, koska tää tulee niinku tuolon kanssa, tuon reijän pitäisi olla tuossa. Ja sitten tämä pultti tulisi tuosta läpi ja se olisi niin kuin tässä ylemmällä. Mutta muutenhan tämä istuu, enkä mä nyt ole huomannut. Mä oon sitä kuorma-auton päälläkin kulettanut ja silleen mitään erityistä. Että se meni ihan mukavasti, kun sen nosti vain tuonne paikalle. Että johtosarjan pujotteluhan oli tietysti tuohon kouruun vain. Tässä olikin jo nuo työvalosarja, niin tuo rautakin siinä mukana tulee, niin sinne alle, ja tuolla on tuon rauan alla on sitten kans liitokset noille takavalloille, että ne nyt on semmosia aika työnnä liitin reikää ja se on valmis, että siinä nyt ei semmoista oikein mitään ihmeellistä, että tänne sitten tuolla on tuo reunimainen on tuonne ison katkaisijan paikka, että melkein kai mielen mukaan tähän muihin aukkoihin pienempiin, niin tämä panin majakat tuonne ja tuossa olikin jo työvalot ja hätävilikun panin vähän tänne alemmas. Ja nämä ajovalomollukat, niin ne tukirauvat, niin ne pulttautuu tuonne kaaren alle, että siihen tulee vähän pidemmät pultit, mutta ei sen kummempaa. Täällä on kaas hyvät liittimet näille, että se on sitten vähän niinku taiteilija oma valinta, miten ne sitten tuonne sitoo kiinni. Ja sehän tässä olisi pitänyt tehdä tuo ainakin minusta siistimpi, niin ottaa tämä rattiakseli pois ja tuolla on kolo tuolle joholle. Mä itse purin vain tuon liittimen, merkkasin ja purin tuon liittimen ja kasasin uudestaan, niin sai lykätä liitin kerrallaan läpi ne tuolta. Ei tarvinnut rattiakselia ottaa sitten irti sen takia. Ja se nyt on sinällään aika yksinkertaista pulttia vai? Että näitä muistaakseni ei tullut pultteja mukana. Että ne piti kahtella, tässä vain trimmata nuo tai oikeastaan vaihtaa lyhyemmät ja panna ne isommat prikaat, mutta onpa jäänyt tekemättä. Tuolla on sitten tuo peili. Peilin ruuas tuonne, niin. Ja sitten tuolla sulakerasiassa vain täytyy siellä on ne. No, näkyy vähän tuolta lätkään, siellä on paikat ja lykätään suoraan liittimeen kiinni. Pitää vain kahtua tietysti, että on sitten nimenomaan se sulakkeen puolella, eikä jatkuvaa syötön puolella, että siinä on noille valoille
ja vilkuille, niin tulee suoralla sähköllä, että niihin ei virtalukko vaikuta. Ja parkit tietysti ja muut nuo pellaa, että jos majakka. Että tavallaan muistaakseni toimii majakka koko ajan. Eikö majakka tullu? Eikö tuohon se? On se. Kyllä. Se on jatkuvalla sähköllä nuo. Vaikka virtalukko on pois, niin majakat ja vilkut ja valopellit. Ei siinä nyt oikein sen ihmeellisempiä, että sen minkä mä tein eilen tuossa, pitäis vähän vaihtaa pitempi ruuvi tuohon. Tuohon vaihtaa vähän pitempi ruuvi ja panna muutama prikka, sillä on semmonen lattarauvan pätkä, että se vähän painaa tätä koppaa tuonne syvemmälle. Mä kyllä meinaan, että vois vaihtaa tämän ja tuon laitinmaisen ja tekis niihin samat, niin se muutenkin pitäisi vähän paremmin tuota muovia paikallaan. Semmonen. Ei siinä nyt, jos yhtään on minkäänlaisia kädentaitoja, niin se on ihan näppärä laittaa tuo tieliikennesarja, että tuohonkaan mulla on minkäännäköisiä ohjeita ollut, niin tuota vähän tuo johon kanssa, että sen johtosarjan kanssa, että miten sen tuonne taiteilee, niin että se ei hierre ja muuta, mutta sehän on sellaista maalaisjärkihommaa. Mutta hyvää se on tuo, kun ei se ainakaan selän takkaa niin tuule, että on vähän miettinyt, että minkälaisen irrotettavan tuota, niin etu niin sanotun lasin tekisi, että tästä vähän ideoja. Se voisi mennä isolla magneeteilla, kun magneeteilla tuota, niin voisi saada tehtyä, että se napsahtaa vain noihin putkiin kiinni, niin saisi semmoisen pikaa irrotettavan. Ehkä tuohon sivullekin voisi olla se joku pleksin pala muotoilla, niin ei tuule näin talavella. Kyllähän se tietysti vähän näkyvyyttä syö tuo sitten, että pientä näköestettä tulee, mutta hyvinhän tuo on pärjää tuon kanssa. Ja semmonen, niin ei siinä niinku, mä taisin ottaa tuon penkin irti siinä asentaisen. Se kyllä helpottaa, joo oli se mulla pois. Sai porattua nuo, kun ensin panin nuo reuna, tuo vahvikerauan pulttas tuota näiltä sivuilta kiinni, niin tuota mut suosittelen, että olisi joku kaveri pitämään tuota muovia paikallaan, niin helpottaisi paljon tuo kiinnityshommat siinä. Ei siinä oikein tuosta tieliikennesarjasta sen enempää. Se oli minusta hyvin suoraviivainen asennus. Että niin siinä releet tulee tietysti tuonne, tämän suojamuovin joutuu kuitenkin ottaa pois, kun että pääsee tuota näihin käsiksi, noihin sähköihin, niin tuonne alas sitten tulee ne valorelleet ja muut kiinni. Mutta nekin nyt oli kyllä, jos yhtään oikein muista, niin ei niissä ollut mitään erikoista. Tuosta moottorikopasta se vähän viistää läheltä tuo, jos ei sitä leikkaa tuota muovia, että se vähän tulee ulomassa, että se pikkusen saattaa hinkata, mutta ei se mua haitannut yhtään. En sille kyllä aio tehdä sen enempää. Korkeintaan sen vähän mukaan tuota mun lattarautaa, se jäi nyt pikkusen ylös tuo koppa. Tässä ei ole siinä yksi prikka lisää, että se putuaa tuonne kunnolleen. Se olisi räjäytettävä tuonne sisälle. Jatketaanpa sitten seuraavilla aiheilla tuota lämpimästä.